Okei. Elikkä me ollaan tosi hyviä ystäviä ja tullaan tosi hyvin toimeen keskenämme. Vaikka me ollaan tunnettu vasta kuukausi ja 2 viikkoa suurin piirtein. Ja me kaikki käydään samaa koulua. Se on sellainen 10-luokka. Häviäjät. Joo, eli me ollaan niitä elämän epäonnistujia. Me olemme huono esimerkki siitä, jos et käy peruskoulua lojaalisti ja tee läksyjäsi, niin tämä on kohtalosi. Olemme varoittavaisia. Huono videopotti. Joo, ja me ei olla samalla luokalla kaikki. Me ollaan Elisan kanssa samalla luokalla. Ja me ollaan samalla luokalla. Ja me ollaan niinku silleen, ne menee silleen, että on niinku huonoimmat, paremmat ja parhaat. Ja kolonen on huonoin. Ja me ollaan Elisan kanssa ja kolosessa. Ja me ollaan ykkösiä. Joo, eli Ai. Like a mouse. Okei, eka kertaa kun mä näin zombie, niin mä en ajatellut pahemmin mitään, koska ihan eka kerta kun mä tosiaankin näin, hän oli toisen ystävän kanssa, tai toisen henkilön kanssa. Sen tuo olisi Se on, niin hän ei edes tuntenut sitä. Ja sit mä ajattelin, että ne on kavereita jo valmiiksi, niin mä olin vähän sellainen, että okei, ei se mitään, mä oon sit varmaan yksi. Ja sit mä pongaan siellä, niin kun mä olin ihan takarivistyyli melkein, sit mä pongaan siellä vähän niin vasemmassa sivussa semmonen henkilö, jolla on pinkkiä väriä hiuksissa. Ja ne oli kihanaa. Oli ne. Joo. Ja siinä vaiheessa mä ajattelin, että tossa on joku, joka vois ja pystyisi olemaan mun ystävä. se näkyy jo kaukana. Hyvä silleen, toi nätti, se on mun kaveri. Mä ei oo mun kaveri. Se take some flowers. Mut sit mä tutustuin kumminkin yhteen henkilöön, joka ei ole tässä. Hän oli ihan mukava, hän ei tuntenut ketään ja tälleen, mut sitten jossain vaiheessa se niinku kirjaimellisesti vaan duppas mut. Se vaan yhtäkkiä meni pois, jätti mut niinku, kun mä hengasin sen kanssa niinku 2 välkkää, eli taas sen 3 tuntia. Ja sit yhtäkkiä se vaan lähti ja mä jäin ihan yksin ja mä olin tosi hämmentynyt. Jos mä taisin mennä sulle, sit se tuli mulle. Tai oikeesti mä tulinkin teidän luokse. Niin sit niinku... Ja sitten 3 tulitte meikäläisen luokse. Ei vielä, koska tarina ei vielä tullut. Ai jaa. Sä oot erilainen nuori, eli just sellainen, kenen kanssa mä voin hengaa uudestaan. Oikeesti luultavasti. Mä oon varmaan oikeesti huudassa jo koulussa. Ja mä rakastan doktoruutta, rakastan yksinättöruutta, tällaista. Mä itse muistan sitä. Joo, eli nähtävästi sit toisena päivänä Elisa ja Tarina tutustuivat toisiinsa. Ja nää meni ruokailuun. Kun mä menin ruokailuun, mä näin. Ja sen jälkeen, kun me tultiin ruokailusta, se on sellainen käytä, että mennään eteenpäin. Ja siinä seinän lojassa 2 tyyppiä. Toinen oli zombi. Ja sit me vaan mentiin, niinku Tarina vaan meni sinne. Hei, mä vaan menin sinne. Zombi, mä tiedän sut. Et mä olin eka sinne, hei mä oon nähnyt sut jossain, et käyt sä viiteis, käyt sä koneis, käyt sä miiteis. Sitten mä silleen niinku, mistä sä tiedät? Mä olin ihan varma niinku viimeiseen asti, mä oon nähnyt sut, et sä huijaat. Sit mä en ollutkaan nähnyt sitä. Mut silloin kun mä näin tokan kerran zombin, niin sit mä olin vähän sellainen, että ei, toi on ihan mukava henkilö, että eiks toi mukaan samalla luokalla. Ja sit sä silleen, että hei, me ollaan samalla luokalla, että mä voin tutustua sun paremmin. Mä en edes tiedä. Mä ajattelin positiivisesti sellainen. Tää on niin awkward, kun mä olin oikeesti silleen, että mä en halua edes tutustua sun. Mä en halua mitään uusia kavereista enää, miksi te meitä puhuu silleen. Sitten musta jossain ryhmässä mä vaan tykkää susta. No, musta on mahtavaa. Se on totta. Mä ajattelin, että Rinna on kauhean semmonen pahis aasialainen. Semmonen, joka hakkaa mummot ja ryöstää sikat. Ei se sit ollutkaan semmonen, tai saattaa olla. Siellä kaksoissa. Sit se olikin semmonen otakku, vaan semmonen nörtti. Jees! Ja sit Tarinasta mä olin vaan silleen, että se on kauhean krunke tyyppi, mä haluan se kaveri. Ja sit mä olin ihan, sit mä sanoin sitten kaveriksi, että se on semmonen krunke tyttö. Ja sit se oli sitten nolo. Se on niin olo. Ekana, mä en edes muista. Mä näin varmaan tyyli Elisan ekana. Ja mä olin heti silleen, että mä oon nähnyt sut jossain. Ai niin mäkin miettisin, että mä oon nähnyt sut koko ajan jossain. Joo, ja sit selvisi, että me ollaan nähty Vilaukselta samassa paikassa. Mutta ei mitään sen syvällisempää. En edes tiennyt nimeä tai mitään kuullut missään vaiheessa. Ja sit mä ajattelin, että se on tosi chilli tyyppi. Sit mä jostain heti sain tietää, että sä katsot Doctor Whota. Koska mä huusin sitä siellä ympäri koulua. Sitten
Tampereessa ja se voi ymmärtää fandomit ja tällaista. Ja sit mä olin ihan silleen, sillä on kivat hiukset. Sulla oli silloin sellaiset paksut hiukset. Sit mä olin silleen, vihdoin ja viimein mulla on joku kaveri. Niin sit sulla oli silleen, että sulla ei ollut vaaleanpunasta vielä. Niin, silloin mulla oli sellaiset kamalat oranssi kirjava kammotus. Kun mä oon yrittänyt blondata nyt ihan sairaan kauan, mutta ei se onnistu. No oli ihan kivaa. Kun mä oon aina toivonut, että mulla olisi joku pitkähiuksinen kaveri, jonka hiuksia mä voisin aina laittaa. Ja nyt mä sain sen. Elämässä täydellinen. Mä sain Elisan pään. Joo, ja sitten sen jälkeen mä söin Rinin sielun. Ai niin! Joo! Se oli sit toi... Mä en halua edes tietää, mitä sä et mulle tehdä. Mä tein sen jo. Eikä... Rinin kun mä näin, niin mä ajattelin ekana, että toi ei voi olla täysin suomalainen. Mä mietin ihan samaa. You don't say! Mut sit mä ajattelin, että eka, että sä olisit kauhean turri. Tai siis silleen, kun sulla on toi nahkakuvio tuolla niskas. Siis mä ajattelin, että sä oot tehnyt sen tarkoituksen nahkakuvioksi, että sä oot niinku kauhean turri. Sitten mä ihmettelin, miksi sulla ei oo niinku ketun häntä ja muut vastaavat. Sitten mä ajattelin, että ne on vaan jäänyt kotiin niinku eka päivä, niin tarvii näyttää semmonen ensivaikutelma, että on melkein. Sitten kun mä näin zombin, niin mä en muista edes, että mä olisin nähnyt zombin. Sitten mä sain tietää, että sä oot asuntolassa. Sitten mä olin heti silleen, että mä voin katsoa tonkaa Supernaturalia ja muuta. Ja mä muistaakseni kysyin heti eka päivän niitä kaikilta, ketä mä katson Supernaturalia. 6 päivää, 9 tuokkariin. 5 tänään! Käyt fäntitet. Elisa on tässä fuck you. Fuck you. Mä ootan 54 päivää, ei kun mitä. Joo, varmaan 53 päivää tai 54 päivää Dr. Who. Ei se oo kun enää... Twitteristä löytyy. Onkohan 30 päivää? Ei oo niin. Ei kun MLP. My Little Pony 4-tuokkari. Mä oon ainoa, joka ei ole brownie tässä ryhmässä. Vielä. Niin mä oon niinku ainoa, joka niinku, mä en oo oikeesti missään niinku fandomissa. Mä vaan niinku roikun teidän perässä. Ja mäkin tykkään My Little Ponysta. Mäkin oon kattonut Supernaturalia. Mäkin oon kattonut Dr. Whota. Ja sitten niinku ihkutatte niitä. Ja mulla on ne äärifandomit. Ja mä oon silleen niinku, mä tykkään vähän kaikesta. Mäkin tykkään kaikesta. Mä en osaa luokitella itteni niinku varsinaisesti sanoa, että sano yksi fandom. Sit mä oon sellainen, Dr. Who. Mulla on niinku... Supernatural. Mä niinku... Eli sit meillä oli koulussa tämmönen teemapäivä, tämmönen ympäristöpäivä. Ja me kulutettiin kaikki impas, me heti löydettiin toisemme siitä ja oltiin silleen, hengataan tää koko aika yhdessä, mennään johonkin maastojuttuun kerää sieniä. Tai jotain. Mut sit me päädyttiin sellaiseen askartelujuttuun ja me päädyttiin pitäis kuluttaa siellä se koko aika, vaikka piti käydä useammasta paikasta. No siellä sai tehdä sellaisia sisustuskirjaimia. Ja me ruvettiin heti kauhelinnolla tekemään sellaista, että tehdään yhteinen sana sillä, että kaikki tekee oman kirjaimen. Ja sit alun perin tää tosi hieno idea, niin ajateltiin, että YOLO. Se on niin lol. Koska se on niin lol, mut mä henkilökohtaisesti ihan sika Mä vihaan YOLOssa, mä käytän sitä koko ajan. No mä vihaan ihan sika YOLO ja swagia. Swagia mä vihaan vielä enemmän ja sitten mä just käytän välillä. Swag YOLO. Joo. okei, mä oon hiljaa. Ja sitten me ruvettiin ajattelemaan meidän alkukirjaimista jotain. Mut ei sit tullut mitään. Siitä ei tullut kovin mitään järkevää. Ja jossain vaiheessa vaan jollekin tuli se idea, että koska... Mulle? Derf. Me ollaan tämmösiä, kuten te näette varmaan. Me ollaan vähän tämmösiä sekoi. Ja siinä on 4 kirjainta. Ja sit meillä tuli kaikilla tällaiset omat kirjaimet. Ja mun kirjain oli se viimeinen, eli B. Ja tosiaan meidän derp eroaa tästä normaalista derpistä silleen, että se tosiaan kirjoitetaan B-llä. Eli se laustaa Niinku banaani. Niin, eli best. Eli niinku, se laustaa silleen niinku derp, ei silleen derp. Joo. Ja sit mä sit heti nappasin sen B-kirjaimen muistaakseni aika alkuun, koska siis best. Ja boobs. Niin, boobs! Se oli heti aika boobs. Joo. Ja sit toi Elisa. Mulla oli tietenkin E, koska Elisa. Lol. Tylsä. Älä. Niin luovaa. Koska Rin, mutta se oli hauskaa, koska alun perin mä en tajunnut, että se niinku kuvastaa Rinin niinku eka kirjaan. Niin mä olin sellainen, miksi mä sain R? Sit nää kaikki 3 sellainen, koska Rin. Sit mä oon sellainen, Ja sit mulla on niinku se eka kirjain, koska I like to
No, siihen selitettiin miksi meidän tää ryhmä kautta blogi on niinku Derp Team. Koska Se vaan tuli. se vaan tuli sisäisesti, se vaan Tuli tuntui sisällesi. oikealta. Mut siis tosiaan me kuvataan niinku, myös yksityisesti ja laitetaan tähän samaan blogiin niitä meidän yksityisiäkin, vaikka meillä olisi omat käyttäjät. Ja Joo. niin voitte niitä seurailla ja Miten vaan, mulla on kauhean nälkeä, kun me mennään sinne Heseen. Joo, mennään. mennään.